Moi! Mä oon Niemisen Mika Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoululta ja tällä videolla esittelen lyhyesti 2025 taloustieteen Nobel-palkinnon saajat. Nobel myönnettiin innovaatioihin perustuvan jatkuvan talouskasvun kuvaamisesta. Otetaan taustaksi lyhyesti taloushistoriaa, eli ensimmäinen havainto on se, että tämmöinen jatkuvan talouskasvun aika niin on ihmiskunnan historiassa verrattain lyhyt. Suurin osa ihmiskunnan historiasta on ollut aikaa ilman talouskasvua, ja tässä on kuvattuna Ison-Britannian bruttokansantuote henkeä kohden, niin me nähdään, että tuossa 1700-luvun loppupuolella on epäjatkuvuuskohta, josta toi jatkuva talouskasvu käynnistyy. Tämmöistä havainnot herättää seuraavia tutkimuskysymyksiä. Miksi toi jatkuva talouskasvu käynnistyi nimenomaan Isossa Britanniassa 1750-luvun jälkeen? Ja miksi talouskasvu ei hyytynyt, kuten niin usein aiemmin ihmiskunnan historiassa? Näihin isoihin tutkimuskysymyksiin antaa hyvän vastauksen taloushistoria Joel Mokyrin tieteellinen tuotanto, ja sen vuoksi hänelle on myönnetty ensimmäinen osa tästä taloustieteen Nobel-palkinnosta. Eli Mokyr näkee, että tämä teollinen vallankumous, niin siinä tapahtui sellainen muutos, että siitä alkaen niin talouskasvu perustui ennen kaikkea teknologian kehitykseen, toisin kuin sitä ennen. Ja hän tarkastelee tätä teknologian kehitystä ja keksintöjä aina sieltä antiikin ajoista eteenpäin ja vertaa niitä varhaisia keksintöjä valistuksen jälkeisiin keksintöihin. Eli valistus oli tämmöinen 1700-luvulla Euroopassa vaikuttanut älyllinen liike. Ja hän sanoi, että ennen valistusta ei ymmärretty, miksi teknologia toimi. Eli jos joku toimi, niin ne oli vähän semmoisia niin kuin taikatemppuja, jotenka niin kuin taustamekaniikkaa ei ymmärretty. Mutta sitten valistuksen myötä niin näiden teknologioiden tieteellinen perusta alkoi avautua, ja se mahdollisti sen, että tämä tieto alkoi kumuloitumaan. Eli Mokyr puhuu paljon tämmöistä käsitteestä kuin hyödyllinen tieto, joka on aikalaiskäsite, ja hän erottaa siitä kaksi osaa, eli tämmöisen teoreettisen tiedon ja käytännöllisen tiedon. Ja tämä jatkuva talouskasvun käynnistyminen ja tämä hyödyllisen tiedon kumuloituminen edellytti sitä, että tämä teoreettinen tieto oli riittävällä tasolla. Ja tämä selittää sitä, että miksi talouskasvu käynnistyi Euroopassa 1700-luvun lopulla, ja siinä valistus oli keskeinen taustatekijä. No, koitetaan vielä ymmärtää sitä, että miksi se talouskasvu käynnistyi nimenomaan Isossa Britanniassa tuohon aikaan. Niin Mokyr kiinnittää huomiota myös siihen, että uusia teknologioita on tosiaan tullut aiemminkin ja niitä tulee, ja usein ne kohtaa vastarintaa, koska uudet teknologiat uhkaa saavutettuja etuja. Ja tämä valistus vaikutti tosiaan paitsi tähän teknologian kehitykseen, niin myös ihmisten käsitykseen siitä, että mikä ylipäänsä on tavoiteltavaa, miten yhteiskunnan tulisi toimia, eli yhteiskunnan kulttuuriin ja instituutioihin. Hän puhuu tämmöistä kuin kasvun kulttuurista ja sitten instituutioista siten, että esimerkiksi Isossa Britanniassa niin siirryttiin tämmöistä voimakkaasta sääntelystä ja merkantilismista niin tämmöiseen talousliberalismin suuntaan. Ja monista Euroopan maista poiketen, niin itse asiassa Isossa Britanniassa tämä siirtymä oli rauhanomainen. Hän puhuu ketterästä brittiparlamentista ja yleisestä muutosmyönteisestä kulttuurista. Eli Mokyrin mukaan niin tosiaan tämä jatkuva talouskasvu edellyttää sekä teknologian kehitystä että uudistuksille avointa yhteiskuntaa, ja ensimmäisenä nämä molemmat ehdot täyttyi Isossa Britanniassa tuolloin 1700-luvun loppupuolella. No, seuraava luonteva jatkokysymys on se, että miten tämmöistä innovaatioihin perustuvaa talouskasvua tulisi mallintaa teoreettisesti. Jos mietitään taloustiedettä 80-luvun puolivälissä, niin talouskasvun osalta vallitsevana oli tämmöinen Solovin neoklassinen kasvumalli, joka erinomaisesti kuvaa tämmöistä tasaista kasvupolkua, jatkuvaa positiivista talouskasvua. Se oli yhdenmukainen esim. Mokyrin näkemyksen kanssa siitä, että talouskasvu on tosiaan mahdollista vain teknologian kehittymisen kautta. Tässä Solovin mallissa on kuitenkin epätyydyttävän piirteinä se, että se itsessään ei tarjoa mitään selitystä tuolle teknologian kehitykselle. Lisäksi ei ota huomioon tämmöistä, mistä Joseph Schumpeterille aikanaan käyttänyt nimitystä luovan tuhon prosessi, eli sitä, että yritystasolla ja työpaikkojen tasolla niin meillä jatkuvasti syntyy työpaikkoja ja tuhoutuu työpaikkoja. Tämä luovan tuhon prosessi sen sijaan oli huomioitu toimialan taloustieteen patenttikilpailumalleissa,
jotka mallintii tämmöisiä epävarmoja laadullisia innovaatioita, mutta ne sen sijaan tosiaan ei ollut talouskasvumalleja, eli niissä ei ollut mitään tasapainoista kasvupolkua. Tämä taloustieteen Nobelin toinen puolisko on annettu tutkijakaksikolle Philip Aghion ja Peter Howitt siitä, että he yhdistää nämä kaksi edellä mainittua ikään kuin rakennuspalikkaa tämmöisessä schumpeteriläisessä luovan tuhon kasvumallissa. Eli siinä mallissa yritystasolla vallitsee jatkuva myllerrys, mutta kuitenkin makrotasolla säilyy tasapaino. Eli ideana on se, että välituotemarkkinoilla epätäydellinen kilpailu, ja jos yrittäjä onnistuu tutkimus- ja kehittämistoiminnassa, niin hän saa käyttöönsä muita paremman teknologian ja patenttisuojan turvaaman yksinoikeuden sen käyttämiseen. Ja tämän uuden teknologian, paremman teknologian ansiosta tämä yritys pystyy syrjäyttämään muut välituoteyritykset markkinoilta. Ja tämä on sitä luovaa tuhoa, ja tämän vuoksi tämän mallin nimi on myös luovan tuhon kasvumalli. Tämä malli on muodostunut äärimmäisen suosituksi, ja oman näkemyksen mukaan se suosio perustuu ennen kaikkea sen laajaan sovellettavuuteen, sekä siihen, että tosiaan tässä yhdistyy tämä kokonaistaloudellinen makrotaso sekä yritystaso. Tähän liittyvä tutkimuskirjallisuus on hyvin laaja, sieltä nousee paljon tuloksia, tässä on nostettu vain muutamia esille, eli yhtenä vaikkapa se, että itse asiassa toi työpaikkojen tuhoutumisaste niin on positiivisessa yhteydessä talouden tuottavuuskasvuun ja talouskasvuun. Toisena vaikkapa se, että yritysten noi tutkimus- ja kehitysmenot keskittyy muutamiin suuryrityksiin, eli sillä, mitä muutamissa talouden yksiköissä tapahtuu, niin voi olla myös kokonaistaloudellisia vaikutuksia. Tämä on vähän samantyyppinen ajatus kuin Mokurilla tuosta valistuksesta, joka oli tämmöinen harvan eliitin liike, mutta kuitenkin sillä oli kokonaistaloudellisia vaikutuksia. No nyt kun ymmärretään sitä, että mistä tämä Nobel-voittajien tutkimustyö koostuu, niin voidaan lyhyesti miettiä vaikkapa, että mitä suosituksia sieltä nousisi Suomen taloudelle, jossa siis ei ole ollut talouskasvua viimeiseen 17 vuoteen. Pohditaan ensin julkisen vallan roolia, toimia ja instituutioita. Ensimmäinen havainto on se, että innovointi syntyy tosiaan yrityksissä, ei valtion toimesta, ja valtion tulisi purkaa kilpailua ja luovaa tuhoa jarruttavaa sääntelyä. En lue tässä näitä kaikkia läpi, ja nämäkin on poimittu hyvin valikoiden, mutta toinen on vaikkapa toi, kun Mokur painotti teoreettista tietoa, niin yliopistojen perustutkimuksen vahvistaminen on myös tärkeää, minkä sieltä voi nostaa. Lisäksi ehkä Mokur puhuu paljon tuosta kasvun kulttuurista, eli myös sillä vallitsevalla kulttuurilla on merkitystä. Valtio ei pysty sitä muuttamaan, mutta joitakin huomioita siihen. Niin olisi hyvä, että olisi tämmöistä optimismia ja halua taloudelliseen menestykseen, enemmän riskinottohalua. Ja tärkeänä yleensä painotetaan noita innovoinnin taloudellisia kannustimia, niin ne on tärkeitä, mutta yhtä tärkeää tämmöiset ei-taloudelliset kannusteet. Eli se, että haluaako ihmiset ikään kuin toimia omaperäisesti ja erottua ja hankkia jotain statusta, menestyä elämässään, niin se on paljon myös kiinni tämmöisestä individualistisesta kulttuurista. Lopuksi lyhyesti, miten oma tutkimus on sivunnut näitä Nobel-voittajien hienoja merkittäviä tutkimuksia. Niin ensimmäisenä vaikkapa tuo tutkimusote, eli Mokurilla on paljon tämmöistä makrotason vertailevaa tutkimusta. Oma kansainvälisen makrotaloustieteen tutkimus on tyypillisesti myös tämmöistä, että vertailen maita toisiinsa. Ehkä merkittävimpänä on se, että Mokur siis selittää talouskehitystä tämmöisillä syvillä ei-taloudellisilla tekijöillä. Ja se on ollut ehkä se oma kontribuutio kansainvälisen makrotaloustieteen tutkimuksiin, että on tosiaan tarkastellut näiden syvien ei-taloudellisten tekijöiden vaikutusta niin kansainväliseen kauppaan ja kansainvälisiin pääomaliikkeisiin. Viimeisimpänä on miettinyt sitä, että voisiko tätä luovan tuhon mallia hyödyntää siihen, että miten makrovakauspolitiikka vaikuttaa yritysten TK-menoihin, niin se on viimeisimpänä ollut työn alla ja aika näyttää, miten se edistyy.